viikko lauleskeltu ja niinku puhuttu koko ajan, että ääni alkaa olemaan siinä kunnossa, että niinku... Mutta kato, aina saa anteeksi, olisi aamuradiossa. Aivan. Se on herännyt vielä kunnossa. Se oli niin, tuota, että jos mä aloitan, niin tuota, sä voit hetken aikaa valmistautua, niin jos mä otan sen pieni intron tähän, niin saat sä jatkaa sitä omalla tahalla. Okay, mulla oli niin kiva se ensimmäinen tango silloin finaalissa, että se sopii tämmöisiä aamuun, kun se lähtee niin sillä ihan tummasta, että merilevoton, rauhaton alle, yli maailman. On jo tullut yö, suja. Naisen sydän ei käy tunteilla kauppaa, kysy ei koskaan, onko onnella hintaa. Kiitos! Jei. Marko Maaruksella ja Suvi Karjula, kaikkea hyvää teille ja toivottavasti menee tämä elämä niin kuin nyt toivotte. Toivotaan näin. Toivotaan näin. Ja haluatte heittää kesäterveysasioiden kaikille. Ilman muuta kaikille. Kuulijoille kesäiset terveiset. Aijaa. No mä laitan täältä yhden tangon tulemaan, niin mä tuun nyt sit sun käsivarsille, Marko, ja Kristo menee Suvin käsivarsille, niin tästä pitää kuulemma jorata nyt sitten. Tää tulee ihan vallan tonne radionova.fi nettisivulle. Mä oon hirveen pahoillani, mutta käsky kävi. Tehdään paljon kivoja yllätyksiä järjestetään. Joo, näin. No tää on Radionova. Ei oo tanssikenkiä mukana. Okei. Okay. Osaatko tangoa? Ei tää mene. Taivutus! Kiitos! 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 Tämä oli hienoa!